töissä enkä kotona, koska mun äiti on töissä ja se on siellä hyvin myöhään. Niin mun pitää olla täällä jälkärissä siihen asti, kun iskä tai äiti tulee hakemaan. Tänään me oltiin eka ulkona. Ja sitten meillä oli pieni rauhoittumistuokio. Ja sitten me syöttiin. Ja nyt me ollaan myös sali. Hei, mä oon Silja. Ja mä käyn täällä Ketimäen jälkkärissä joka päivä. Mun äiti ja isi tulee hakemaan mut myöhään. Mä oon piirtänyt, askarellut, pelannut ja leikkinyt. Jälkkärissä on kivaa, koska täällä saa leikkiä muiden kanssa.